sitä tunnelmaa, dramatiikkaa, hehkua, hekumaa, intohimoa. Peli on 4-3 Suomelle. Aloitukseen Traaloja, Savinainen, Pihistöm laidoilla ja Lasvaara Väänänen puolustaja pariksi. Ja mikä on Slovakian vastaus? Pystyykö se vielä tulemaan peliin mukaan? Miklik, se on 3-0 tullut mukaan. Javorskille kiekko ja Javorski, sitten Roman Kukunberke. Lasvaara Väänänen kuitenkin kiekko vetää ja nyt ei rangaistuksia ei enää parane ottaa. Javorski veivaa sieltä itseään esiin. Roman Traalon puolustaa, mutta Javorski mitä hienosti kiekko halusaa, mitä kuitenkin on Suomen maaliin. Ja tällä tavalla sitten Traalon pääsee kiekkoon. Ja rauhallisesti, erittäin rauhallisesti Traalon pelaa tässäkin näin, että turhaan nyt se roiskiminen pitää saada pois, niin kuin Traalon näytti. Ja sitten hakee sitä vapaata paikkaa Jalasvaara Väänäselle takaisin. Hetken kuluttua puolet ottelun kolmannesta erästä on pelattu. Ja pelataan siis kerrasta poikki systeemiä. Tämä on tosiaan kyllä kuuluisella entisellä treffellä. Se on kerrasta poikki, sanon suoraan sen. Ja toivottavasti se on niin, että se on Tukholman matka, joka aloittaa Leijonia. Kepa jätää sinne päätyyn ja rangaistus on tulossa. Ja se on tulossa Slovakian joukkueelle. Viehätyskonsertti on värremaisema tällä hetkellä, kun yleisö valtoimenaan velloo täällä. Tomas Kovetski 2 minuuttia. Hän naureskelee siellä mennessään. Ei paljon nauruaita auta. 49.33 peliaikaa käytetty. Detroitin ja Chicago Stanley Cup -mestari koukkii siinä suomalaispelaajissa Sami Lehmistön nurin. Ja nyt sitten antakaa pojat, antakaa koko sielunne voimin sinne kiekkoon ja antaa vaikka Hietasen tehdä maali! Ensimmäinen yritys on todella lähellä ja kotiva nappaa kiekon itselleen. Ja sitten Tersen erittäin kova taklaus, siinä tulee myöskin Radivojin saatavan. Tersen pääsee kiekkoon ja pääsee varmasti myöskin purkamaan siitä. Ja roiskaisee kiekon Suomen alueelle Jurovi, joka on todella luotettava myöskin näissä alivoimissa. Menee sen Lehmistön perään. 10 minuuttia ottelu kolme perään jäljellä. Suomi ottaa maalilla. 50-48-13 Aaltonen ja syöttäjä Tomila ja Pesonen ja sitten mennään päätyy Stan ja pudottaa siihen Vidaleini. Mutta tämä on liian helposti asettaisi Slovakialle. Slovakia kyttää niin reipa Suomen alueella. Sitten tulee Lehmistöjärjellä seuraa, että siinä tulee Hirvalli saattaa Pesoselle. Pesonen pääsee spurttaamaan keskellä. Voi yli reilu minuutti vielä rähmäistä kielelle. Pesonen tuo kiekko hyvin hyökkäys avulla ja kohtu kiekko tulevat siitä. Ja kiekko pysyykö pysyykin hyökkäys avulla ja sitten tulee vaan paikka. Sitten tulee Hirvalli saattaa puolittain karkuun ja saattaa veivit tulevat ja saattaa pääsee kiertämään pelottavasti maalille. Ranta pelastaa ja oli lähellä 3-2 Suomelle. Kontiola, Aaltonen, Vesonen liukuu. Kontiola vetää, mutta tällä kertaa Stania torjuu, mutta oli pelottavan lähellä jälleen Slovakian maali. Saman tien tulee vasta hyökkää. Siinä näkyy, kuinka Levetski avaa Miroslav Zatarille ja Juuso Hietanen on aivan veivattavana siinä sitten viime hetkellä. Heittäytyy sinne myöskin Raanana seuraksi Sami Lehmistö. Siinä Miroslav Zatar, Juppe kapteeni. Kurralla kertynyt kotisinnetään valotteluakin. Pakkani sitten Rahmo voittaa aloituksen laakselle kiekko. Livoimaa jäljellä vielä 50 sekuntia. Salminen pitää kiekko halussa. Salminenkin on vaikunut jonnekin niihin kuuluisiin kulvien yöhön, mutta nyt pitää siinä Sakarin pojatkin nousta sieltä esiin sitten. Ja vaikka tässä ylivoimalla ei pysy kiekko Graalun, niin halussaan sinne painaa sitten saman tien Laakso perään. Anteeksi, Tuukka Mäntylä perään tiukkaa tekoon Tuukalla. Eihän kiekko pysty hyökkäys avulla pitämään, mutta Korviuskin menee hakemaan sen omaa autoa. Pelaa Graalunille. Vajaa 9 minuuttia on tullut tänään jäljellä. 3 minuuttia vielä ylivoimaa jäljellä. Korviuskan avaus laitaan. Se pitää kuuluu seinään. Salminen painaa kiekko päätyy. Sersen pelaa siellä hyvin. Ja Slovakia on pelannut hyviltä Sersen, että huono puolta vielä tarjotaan yhtä mahdollisuutta. Käyttäkää sitten hyödyksenne Graalunille kiekko. Tämä painaa sen Salmiselle. Ja sitten tulee Transalme Mesei. Erittäin voimakkaasti pelaamaan tilanteen. Laakso tulee hyvin viivalta vastaan. Kiekko pitää Graalun hallussaan. Pelaa sen siihen Salmiselle. Salmina ajaa väkisiä väreen voimalla maalille. Hänet vetää siellä nurin. Nyt samaillaan käyttää rajuisen Slovakia. Tulee kahdella kaatamaan sitä Miklikin. Ja sitten on toisella hyökkäjänä. Siellä on Zurovi Miklikin veto. Ja taas on miehiä edessä. Suomalaiset päästävät liian helposti sinne maalille pyörymään. Nyt tarvitaan voimaa ja väkeä sinne maalille. Edustalle Slovakia täysin lukkuinen 8-24 ottelun. Kolmatta erää jäljellä. Antteraanalla 26 torjuntaa tässä ottelussa. Kuitenkin rauhallisesti rakenee ohjeita siellä omille pelaajilleen. Suomella maalin jo 48-13. Hienoinen tämä pääsee. Päätteeksi Johan Kaltari pääsee tekemään maalista. No se kerran voi yrittää ja se kerran hakee sieltä vetopaikkaa. Ja mitä viitä vastaan sitten se kerran odottaa. Ja oi. Siinä Jalasvarata unohtuu täydellisesti jälleen vartiointipeli. Ja maalin kolmalla on Tomas Zurovi. Se kerran antaa loistavan passin sinne. Ja kyllä oman alueen pelissä on nyt valtavasti korjaamista. Katsokaa nyt kuinka siinä on Sekeralta hyvä syöttö ja Zurovi on siellä mailoinen noin. Ja Jalasvaara tekee kaikkea muuta kuin pelaa kaverin mailan pois. Onneksi menee ohi, mutta Slovakia edelleenkin paineistaa. Ja sitten katsotaan seuraavaa Hytösen aloitusta. Se
kohtiin. Nelaarilta. Novakia nostaa karvausta, niin kuin se tietysti pitääkin Kovetskin olla karvaamassa. Sitten Nelaarilta kukkonen puolustaja parina laitaan. Siellä on Hytönen vapaana. Ja muistetaan nyt se koko ajan, että Slovakia joutuu pikkuisen nyt lyömään jo riskilläkin. Ja Liipa Haappa painaa perään. Sinne vain Meseen kimppuun ja painetta sinne. Rajuutti Hytönen kun vielä takaa ja nappaa Kiekon itselleen. Sekerä kuitenkin pelaa hänet tilanteesta. Antila lähtee välittömästi puolustumaan ja Sekerä edelleenkin jatkaa ja jakaa Rivojevicille. Nyt peruuttelu ei kannata vaan nyt ei tule. Slovakialla on todella hyvä systeemi tällä hetkellä, vaikka se kuulostaa niin helpolta. Niin he vyöryvät suoraan maalin eteen. Ja sitten tulee seuraava isku suomalla tällä hetkellä vaihto kesken löysi viheltään, kun siinä kaadettiin Suomastalla ja Rajusti Nurin. Kiekko on kuitenkin jo Laaksolla 7,5 minuuttia jäljellä peliä. Suomi johtaa 4-3 tätä ottelua. Sitten tulee Laakson avaus pystyyn. Vaikea syötö tulee. Laidasta painaa sisään Savinainen. Savinaisen takanaan Koskiranta. Ja Koskiranta toimittaa kiekkoa. Pitäisi vaan vetää kunnolla maalia kohti. Se on melkein parempi tässä vaiheessa, kun vetää näitä tällaisia varsia rännikiekkoja. Sitten Laakson takanaan on kiekko. Koskiranta painaa sen Laakson takaa. Laakson valottaa Koskirantalle. Maali toisen puolta pyöräyttää Savinainen tilanteeseen. Savinaisen kimppuun tulee Vladimir Mihalik. Iso paha Vladimir. Lyö kiekko keskellä luen puoleen. Mäntylän kautta Laaksolle kiekko tulee. 7 minuuttia peliaikaa jäljellä. Suomi johtaa tätä jännityskamppailua numero 4-3. Ja voittaja siis menee. Voittaja menee neljä parhaan joukkoon. Siellä on jo Sveitsi, siellä on Yhdysvallat. Tuleeko sinne Suomi kolmantena joukkueena? Sitten Ruotsi, Kanada, Amarissa tulee sinne joukkueen. Kiekko päätyy. Vida Reini. Nyt ei kannata antaa peliä Slovakian haltuun, vaan ruveta hyökätä myöskin itse. Sieltä tulee Vida Reini. Omalta alueelta yksi tolppalaukaus on tullut laukaus kaukaa ja Rannan on pakko katkaista peli. Slovakia pelaa tällä hetkellä erittäin suoraviivaista peliä ja Suomi johtaa 4-3. Suunnitteilla remontti, sisustus tai rakennusprojekti. Henkilökohtaista rautakauppapalvelua. Ajanvaraus osoitteessa krauta.fi. Käsien suojaamisen mestari, Egera vai Ejendals? Logian Kuhlberg hyökkäys päin aloitukseen. Suomalaisaloitteena Petri Kontiola. Nyt aloitukset pitää viedä. Sana on lukaisesti 100-0, mieluummin 105-0, jos se vain onnistuu. Sen Kontiola hoitaa, Kuhlberg pääsee pelaamaan viivalla. Näistä Slovakia on saanut tilanteita rakennettua, sitten Kontiola on jälleen piirissä vaikeuksissa omalla alueella, niin siitä pääsee Miklik kiekkoon. Sitten pääsee koko ajan Aaltonen karkuun, menee keskeltä, Kontiola mukana. Aaltonen odottaa ja antaa vaarallisen poikittaa syötön, onneksi se komppaa kuitenkin Lepistöreistä. Mulla on jo siellä toisessa päässä maali on pois paikoiltaan ja pelikatko siitä tulee 6.25. On tällä hetkellä sitä kuuluisaa Slovakian arvoaikaa jäljellä. Siitä vielä kerran. 48-13, Juomakki Aaltonen syöttäjät Kontiolaan ja Pesonen. Juomakki Aaltosen tehopisteet tässä pelissä 1+2, koko turnauksessa 4+7. Loistavaa turnausta, koko ykkösketju on pelannut Granlund. Kukuberg vei kuitenkin aloituksen. Segera. Ja sitten tietysti mitä pidemmälle ottelu etenee, niin kuitenkin on vielä se aikalisä käyttäminen ja myös maalivälin pois ottaminen. Ja nyt nähdään sitten miten Leijonan peli tässä kestää tässä kovassa pätsissä ja kovassa hullumyllyssä. Kukunberg pyörii siellä uudelleen Segeralle ja niin kuin aina näette, niin Segeralle se kiekko tarjolla. Sitten Segera pystyy syöttöä pomppii sinne sitten pelaajien sekaan. Ja sitten tämä tilanne on paitsio. Nyt pitää pitää niin sanotusti linjat tiivinä ja tiukkana, jotta Slovakia ei pääse enää pysty avauksella hakemaan miehiä. Siellä on Zaborski ja niin kuin näkyy, niin enää punottaa. Se punottaa sitä, että suomalaispelaajan aina sinne osui jossakin vaiheessa. Tuomassa Zaborski on myöskin niin kuin sanottu pelannut hienoa turnausta Slovakian joukkueessa. Ja ensin kertaan on ajanut loistavasti itse asiassa kansainvälisiin peleihin. Zerzen. Mutta nyt kiinnostaa vain se, miten Leijonamiehistä selviää tästä koitoksesta loppuun saakka. Sitten jos tämä hoidetaan, niin ollaan jo 4 parhaan joukossa, jolloin tietysti mahdollisuudet ovat vaikka mihin, vaikka päätyyn saakka. Kiekko keskellä Kontiolalle. Kontiola joutuu ajamaan nää ja antaa jälleen pelottavaan syötön. Onneksi pomppaa omille ja sitten vuorostaan sieltä roiskaisee sitten jälleen suomalaispelaaja kiekon päätyy. Se on Pesonen. Kontiola tarjoaa siinä Aaltoselle ja sitten on vuorostaan Radivojevic. Ja nyt pitää Aaltosen puolustaa eikä ottaa rangaistusta. Puolustaa hienosti Surovia ja hyvin puolustaa myöskin Pesonen. Kiekko viedään kuitenkin suomalaispelaajilta. Surovi loukkaa siinä itseään ja saman tien Kovetski
Koski maalille. Pesonen pääsee kuitenkin väliin ja kamppailee ja saa kiekon pois omalta alueeltaan. Väsyneitä miehiä on paljon kentällä. Kohta 5 minuuttia peliaikaa jäljellä ja huikea trilleri tästä jälleen muodostuu, että tämä on kerrasta poikki. Vidariemi pyörittämään sinne. Slovakia tiivistää koko ajan pelaamista. Se näkyy ilman muuta. Ja sitten pitkä avaus. Neloskenttä ei ole pelannut. Jalasvaaran hieno puolustaminen kiekko Vidariemille. Anttila suomalaisen sijaan nelonen pelaa siellä. On tarkkana, kun joudut siinä pistää pystyyn. Sitten seuraava yritys Slovakialta. Jälleen hyvä katto Hytöseltä. Ja sitten vaihtaa Marko Anttila liikkeelle. Hytönen painaa laina sisään. 2-1 tulee jalkoihin. Ja sieltä lähtee veto. Myöskin uutiveto tulee. Ja siellä on Harrella pari paikkaa yrittää ratkaisua. Mutta kuitenkin siinä on kiekko ja sen verran mailoja edessä, että ratkaisua ei tule muuta kuin se, että saadaan aloitus Slovakian alueelle. Siinä Surovi ja häntä taklaa siinä Janne Pesonen. Siinä on enemmänkin sellainen yhteentörmäys, jonka seurauksena Surovi lähtee sitten sinne pelaaja aitio. Katsotaan palaakohan missä vaiheessa takaisin. Siinä Tomas Surovi, joka teki siis 30 sekunnin jälkeen 3-6. Tämä oli 3-3, kun Suvi ottaa ottelua 4-3. Ja aloitus tuodaan kuin tuodaankin näköjään keskialueen puolelle. Koskelaita suomalaisen aloitteena Korpikoski ja Salminen laita hyökkääjään. Tämä Salmiselta kiekon riistää kuitenkin siinä Zaborski. Jälleen kiekkorevolussi, niin vähän sekaista on peli nyt. Ehkä se sopii Suomelle paremmin, niin 38 peliaikaa jäljellä. Nämä joukkueet ovat 2000-luvulla siis kohdanneet 11 kertaa. Suomi on voittanut 7. Slovakia edellinen voitto vuodelta 2004, jolloin Slovakia vei ottelun numeroihin 5-2. Ja toivotaan, että areenassa ei sellaista päivää tule, että Slovakia nyt uusi sitten sen tempun 9 vuoden tauon jälkeen. Korpikoski pääsee rännistä hyvin kiekkoon ja pääsee myöskin keskiarvon yli. Ja nyt tehdään juuri niin kuin Phoenixin mies osaa tehdä, eli paine lyödään Slovakian alueelle. Vastassa on Salminen. Salmisen apuun tulee Koskirantaan ja Koskirantaan pökkää kiekkoon sinne Korpikoskille uudelleen. Ja sitten mennään väkisin maalille. Takaa tulee sitten jälleen Salminen yrittämään. Ja sen kerran, joka on käytännössä valmentelkeen koko 3 erää, mutta jalka liikkuu vinhasti edelleenkin. Ja sen kerran odottaa vain syötä paikkaa. Sieltä nousee ja sitten vuorostaan Meseihin. Ja näitä kiekko liistetään kuitenkin pois vasta hyökkäyksiä lähdetään. Isokokoinen pakki joutuu pelaamaan. Todella pitkään vaihtaa. Zaborski on aivan selkä pystyssä sitten maalilleen. Korpikoskille kiekko tulee. Ja sulla kesken kannalta vastaan. Vinklik tulee hyökkäykseen. Zaborski on kavallut ihan hirvittävän pitkä vaihdon. Hänen pitää pitää kiekosta pois. Laukaus on heppoinen. Zaborski ei enää jaksa edes liikkua kunnolla. Vajaa 4 minuuttia ottelun 3 erää jäljellä ja todella menee trilleriksi. Sitten Zersen nostaa paineen sinne Suomen alueelle. Ja taas on tuollaista pelottavan näköistä pyöritystä. Suomi kuitenkin kamppailee. Savinainen puolustaa Limalin edessä ja kamppailee. Kaksinkäsin tarttuu kovakin pelaaja kiinni. Savinainen tekee hieno pelaaminen. Nyt on puolustaa Jalasvaara. Pelaa Salmisen kautta kiekon keskellä puolelle. Nyt on väärä vaihto kyllä siellä. Slovakialla on yksi pelaaja liikaa, mutta se kiekko menee jo sitten Vladimir Mihalikille. 3,5 minuuttia vajaa ottelu 3 erää jäljellä ja tiukaksi menee. Suomi ottaa 4,5 puolivälillä ottelua. Rani Koivuskalle keskeloin, eli Savinainen puolustaa hyvin häntä. Ja sitten tullaan hyökkäys alueelle sisään. Sieltä tulee Vidareini. Vanhan kiekko Suomen maalin taakse. Siellä on Hietanen ensimmäisenä paikalla, mutta taas ei katso yhtään, vaan lyö suoraan Vidareinille ja sitten tulee vetoa. Ja nyt rauhallisesti Maineen Wistrovin kautta. Wistrov tuo varmasti kiekon. Sanana varma, että Wistrov osaa tämän homman hoitaa sillä kaverilla. Nimittäin on sen verran pohkeissa tavaraa vielä jäljellä, että tässä ei ole hädänpäivää. Mutta hädänpäivää saattaa vielä olla 3 minuuttia Slovakialla arvon aikaa. 3 minuttia Suomella. Tämä vuoden MM-kisoissa 4 parhaan joukkoon. Hietanen painaa perään Riboyts kimppuun. Hietanen kamppailee voimakkaasti siellä, mutta Slovakia tulee rannista vastaan ja pääsee jälleen pelottavasti vaalin eteen tulemaan. Ja sitten haetaan Riboyts, kääntää sieltä vielä ja pomppukiekkoa tulee ja yleisö pitää tällä hengitystään. Ja hengitys on saapautunut monella muullakin täällä, kun se kerran painaa kiekko viivalle. Sieltä tulee sitten veto. Uudestaan Blisan kentää ja Antti Raanon ilmiömäiset pelastukset jatkuvat ja siellä kytätään sitten hyökkäys päänsä. Kiekkoa sinne ei jaksa kuitenkaan Kontiolla painaa perään ja sieltä tulee kuin tuleekin pitkä 2-29 on ottanut 3 erää jäljellä. Ja nyt on varmasti aika, jolloin Slovakia ottaa myöskin aika lisää. Vai ottaako? Kova on ollut puristus tietyillä pelaajilla, niin se pitää ollakin. Ja kyllä siellä ainakin, niin kuin näkyy, niin Vladimir kuitenkin kuiskaisee siellä laattaansa ja kertoo, että Slovakian aikalisä kun 2-29 on ottelun 3 erää jäljellä. 3. erä 40-30, Tomas Surovi 3-3 ja 48-13 Juha-Matti Aaltonen Kontiolan ja Pesosen syötöistä 4-3. 2009 puolivälissä hävittiin Yhdysvalloille, seuraavana vuonna rankkareilla Tšekille, 2011 päätyyn saakka. 2012 puolivälissä siinä hienossa pelissä kaatui Yhdysvallat Jesse Joensuun maalilla. Kaatuuko se tänään tämä Slovakia sitten Juha-Matti Aaltosen maalilla? Se nähdään seuraavan 2,5 minuutin aikana. Suomi komentaa siinä luottomiehet, siellä on tietysti hurjia minuutteja myöskin Kontiola pelannut ja toivotaan nyt, että se jalka nousee siellä vielä. Slovakia ottaa 6. kenttäpelaajan jäälle.
kaksi. Ja nyt edetään niitä hektisiä hetkiä, mitkä urheilussa ovat parhaimmillaan. Silloin kun kaverilla on hirvittävä panos ja vastaavasti sitten Suomella tällä hetkellä pieni paine, kun se pelaa yhden pelaajan alivoimalla siellä. Sitten päästään omalta alueelta pois ja nyt rauhallisesti, mutta siinä ei ollut rauhaa tietoakaan, kun Haakan lyö kiekkoa ränniin ja tarjoaa sen suoraan Suroville ja sitten pyörii. Ja Segeralle kiekko ajautuu ja alkaa vielä niin kuin 2 minuuttia, Segera pistää viivalle ja miehiä on maskissa vaikka kuinka paljon. Nyt päästään uudelleen ja pääsee kun Kontiolla nyt ostamaan roitu sinne. Haakman uudelleen, pääsee nämä kiekko keskellä puolelle. Kyllä, nyt se onnistuu vihdoin ja viimein. 2 minuuttia arvon aikaa Suomakella jäljellä. Maali on tyhjillä ja Savonski lyö paineen sinne. Sinne pääsee Kontiolla ja nyt Kontiolla sitten katsotaan mikä on Konnan ratkaisu. Antaa rauhansa laitaa, mutta ei pääse Aaltonen irti sieltä. Sitten uusi yritys, Hietasen hieno katko. Ja nostaa roikun ja sitten painaa Haakman perään. Ja tyhjä maali odottaa ja Haakman heittäytyy loistavasti. Se kerrappaa kuitenkin Iikon itselleen. 1.40 jäljellä, Suomi vaihtaa vielä uusia pelaajia. Suomakella 6 jäljellä ja Tiklik ei pääse väliin. Ja sitten otetaan mailaa jo sieltä kiinni. Samantien Ossi Väränen painaa suurella luoteen. Siellä on Tuukka Mäntylä täysin vapaa, mutta vaikea syöntö tulee Mäntylälle. Miehen Tiklik nostaa vaalin eteen. Siinä on kova tilanne. Sitten heitellytään jälleen. Kiekko pompii siellä pelaajien välissä. Tulee keskivoin puolelle. Ja suomalaiset kamppailevat tänään. Voisiko sanoa koko rintaman voimin. Merosalo Saattan joukkojen kapteeni. Onko kenties viimeinen turnaus? Kenties viimeinen peli ja matasolla. Painaa kehu Suomen päätyy vielä. Sinne painaa valitettavasti Tuukka Mäntylä perään. Lyö sen ränniin. Miehiä on siellä monta. Ja samantienkin kuin vainun keskialueen puolella. Jurgina levittää peliä. Tyhjä maali ammuttaa Slovakialla, mutta se painaa paineen sinne. Nyt pitää Raana muuttua peli niin kuin hän tekeekin. Ja sitten laitaan. Atti Wilström ei pääse kiekkoon, mutta se tulee Savorskille. Savorski nopeasti Jurginalle. Minuutti vielä arvon aikaa Slovakialla. Minuutin pitää Leijonien kestää. Ja sitten on voitto kotona. Mutta onko se kotona? Vinareini painaa maali taakse. Niklik tulee sinne vielä. Kansa on kuuluvuo täällä, mutta Slovakia pitää kiekon hallossaan. Pelaa se maalin eteen. Savorski maalintekijä nappaa kiekon itselleen. Pelaa maalin eteen jälleen. Kiekon itselleen ja Suomen tiimis purukkaan edessä. Voikin tämän syöttöön Savorskille. Savorskin suora veto ei onnistu ja sitten päästään vasemmalta alueelta ja yritetään tyhjää. 37 sekuntia peliaikaa jäljellä. Ja menee ohi maalin. Menee ohi maalin. 37 sekuntia. Sankarin viitta oli siinä tarjolla. Ja tietysti se koko urheilun kauneus ja myös kauheus on siinä, jossa Slovakia tämän pitkän kiekon jälkeen vielä pystyy jotain tekemään. Mutta yleisö on sitten mieltä, että ei pysty ja sitten tulee viivalle ja menee keskialueen puolelle. Puoli minuuttia aikaa. Sieltä nostaa vielä Vida Rehninger ja Suomi vaihtaa uudet miehet jäälle. Maalia ei tarvitse tehdä. Nyt pitää vain katkaista. Sieltä tullaan vielä alueelle. Jalasvaara puolustaa. Sinne tulee puolustaa Juuso Hietanen ja painaa kiekon siellä rännissä, mutta painaa se väärille miehille. Rani Vaivis maalin takana Kovetskin kanssa. Sitten Rani Vaivis ei pääse kiekkoon, vaan Johan Aaltonen. Se kerran pääsee väliin. 10 sekuntia vielä väliaikaa jäljellä. Harmoton taistelu. Pääseekö Slovakia vielä Suomen alueelle? Rani Vojevic. Se katkaisee Granlund. Sitten tulee vielä Sami Lemistö. Rani Vojevic kiekkuu. Sekä nyt tulevat ja Suomi ottaa voiton. Vai ottaako voiton? Ottaa voiton! Suomi voittaa tämän huikean jännitysnäytelmän numero 4-3. 48-13 Juha-Matti Aaltonen tekee sen maalin. Ja sillä Suomi voittaa. Paine oli hirmuinen. Mutta Suomi poika kestää tämän Antti Raanan johdolla 33 torjuntaa tälle 24-vuotiaalle maalivahdille. Ja Suomi on 4 parhaan joukossa ja mitalipeleissä. Slovakia antaa loistavan vastuksen, mutta ei tällä kertaa pysty sitten voittoon venymään. Suomelle 4-3 voitto. Mielenkiintoisen, jännittävän, upean esityksen jälkeen. Ja tätä sietää nyt hetken aikaa nauttia, kunnes jälleen uusi päivä välierä ja koittaa sitten lauantaina. Yksittäinen tilanne vaan, kun ei tässä ollut montaa maalipaikkaa Suomessa, kun Suomella
mutta sitten tehdään voittomaali tuollaisen ihan huikean maalin jälkeen, joka vähän muistutti sitä Venäjä-pelin give and go maalia, missä Kontiola pyörätti siniviivassa ja Lepistö veti valelaukauksen. Tämä oli vähän samantyyppinen. Ihan rehellisesti, kun mä sanoin, niin mulla yksi toinen ottelu tuli mieleen tässä jossain vaiheessa. Samalla tavalla, ei minkäännäköistä. Sitten tuli 4-3 johtomaali, sitten rupesi tulee hyvää kannustusta ja loistava juttu. Ansaittu matkalippu Tukholmaan. Mitä se kertoo tästä joukkueesta, että se onnistui tämänkin pelin vaikeuksien jälkeen vielä kääntämään? Kyllä, sielu on vahva joukkueessa kyllä. Ei ne muuten tämmöisiä pahoja jaksoja kestä sitten joukkueet, joilla on sielu ja sydäntä. Täällä on iso sielu ja iso sydän. Tarvitsee lisätä tuohon sielujen sydämen, niin pelisysteemi, millä tavalla pelitapa, millä joukkue pelaa, se pitää olla selkeä, että se kestää nuo huonommat hetket. Petri Kotiola palkitaan Suomen parhaana pelaajana ja hänen on ollut pariset täältä illalta meidän lähetyksestä. Siin. Tomas Kopetskin Slovakian parhaana, mutta annetaan jälleen puheenvuoron hetkeksi selostamaan. Huhhuh, mikä näytelmä. Ossi Väänänen, Petri Kontiola kaksi kertaa. Ja sitten Juha-Matti Aaltonen, se ratkaiseva maali, 48-13 ajassa. Rastislav Stanja, 9. MM-turnaus, MM-kulta ja bronssi eivät saaneet tässä turnauksessa jatkoa, mutta Slovakian pelaajat, kolme pelaajaa tietysti palkitaan, koska heidän osaltaan turnaus on päätöksessään ja vastaavasti Suomi jatkaa sitten. Kolme joukkuetta on selvinnyt. Andrei Segerra, joka ilman sarvia ja hampaitaan tämän turnauksen parhaita puolustajia, mahtuu ilman muuta top kolmoseen ja se on vähän makua se sitten, onko All-Stars puolustaja vai ei, mutta on loistava pelaaja. Ja Branko Radivojevic käy noudalassa sitten hyökkäistä palkinnon, näin nämä kokeneet sotaratsut ovat jälleen olleet auttamassa Slovakiaa ihan hienoon ja kelpo suoritukseen, mutta Suomi oli 4-3 niukasti parempi tässä ottelussa ja tosiaan niin kuin sanottu, niin todella hienoa, että leijonamiehistö ennakkoon aika lailla tuomitullakin joukkueella on kasvanut yhtenäiseksi komeaksi joukkueeksi ja lähtee nyt sitten tavoittelemaan Tukholmaan viikonlopuksi mitalia. Tuleeko sitä mitaliaa? Se selviää tietysti lauantain ja sunnuntain aikana, minkälaista väriä sieltä olisi tyrkyllä, mutta tämä on ollut hieno ottelu, kiihkeä, hieno iltapäivä ja ilta, joka on päättynyt Suomen voittoon Slovakiasta numeroinen 4-3.